Hei, olen Niklas, Splittipoden juontaja ja ääni. Tehtäväni ei ole kertoa, miten kenenkin pitäisi elää omaa elämäänsä. Toivon kuitenkin, että sanomiseni ja sisältöni voisivat antaa jotain hyvää ja laittaa pohtimaan. Kiitos kuuntelijoille. Jakso alkaa nyt. Jakson pariin. Tänään aiheena on elämän jakaminen ja sen peruselementit. Jos nyt lähdetään miettimään, että mitä perusrakenteet elämässä on, mä voisin jakaa ne esimerkiksi tälleen, että on olemassa pakollisia juttuja, vapaaehtoisia juttuja ja semmosia vähän niinku bonustäytejuttuja, mitä nyt niin sanotusti tulee sinne tänne lisääntyä. No, yleisesti jos lähdetään niinku jakamaan vaikka näitä pakollisia juttuja, niin yleensä ainakin pohditaan, tulee niinku koulu ja työt, sitten sitten pakollisin kuuluu myös perhe, ja esimerkiksi kodin ylläpito, kaikki muu tämmönen asumiseen ja elantoon liittyvä setti. Sitten jos puhutaan niinku vapaa-ajasta, niin siinä kohtaa lähdetään miettimään harrastuksia, kavereita, vapaa-aikaa ja kaikkea mitä nyt tulee tehtyä. Esimerkiksi mä itse lähden jakamaan elämääni, niin siinä kohtaa tulee niinku pakollisena lukion käyminen, ainakin tässä vaiheessa vielä. Sitten siihen tulee perhe, mahdolliset työt, mitä tulee tehtyä silloin tällöin ja näin edelleen. Harrastuksia ja vapaa-aikaa. Käytännössä mä lasken nämä myös niinku pakollisiksi, mutta treenaaminen, eli kun mä treenaan salilla niinku todella paljon ja sitten tulee esimerkiksi kisattua ja näin edelleen, niin sen mä voisin vähän niinku laskea semmoiseksi pakolliseksi jutuksi, mitä tässä tulee harjoiteltua. Entä miten esimerkiksi näitä niinku elämän niinku pakollisia ja sitten vähemmän pakollisia juttuja voidaan jakaa? Aina mä unohdin muuta mainita vielä tosta noin niinku täytejutut ja näin edelleen. Ne voi olla esimerkiksi vaikka netin selaaminen ja tämmönen, mitä tulee tehtyä niinku jos on aikaa tai on tyhjää tai tämmöstä, mutta niitä nyt ei oikein tarkemmin käsitellä tässä jaksossa. No niin, eli nyt mennään siihen niinku elämän varsinaiseen jaotteluun. Eli niinku voidaan, esimerkiksi on niinku asioita juttu, mitä mä teen. Esimerkiksi mä otan tästä näin vaikka nämä mun liikuntaharrastukset ja kaikki muut tämmöiset jutut. Ja voisin jakaa ne silleen pakollisen ja vapaaehtoisen, hyvinvointi ja mielihyvään, arvokkaisia ja ei niin arvokkaisiin juttuihin, ja sitten hyödyttömyys ja haitallisuus. Kun näillä jutuilla, kun sä yleisesti jaat elämään, sä voit käytännössä pohtia, että onko vaikka joku juttu, mitä sä haluaisit tehdä enemmän, tai sitten vaihtoehtoisesti semmonen, jonka voisit jättää pois. Tällä yleisesti voisin suositella niinku, joka ikiselle, niinku, jotka niinku, miettii vaikka niin elämän jakamista silleen, niinku, vähän niinku teoreettisemmin, ettei me aina tunteiden kautta. Esimerkiksi sillä niinku yleisesti voidaan vaikka estää niinku tämmöisiä haitallisimpia juttuja tai heikompien päätösten tekeminen. Kun ajattelee vähän silleen niinku paikoitelee ilman tunteita, tai silleen, että tunteet hetkeksi pois, ja sitten niinku vähän niinku pohtii sen pohjan silleen järkevämmin. Mutta siis lähdetään perkaamaan näitä niinku jakoehtoja sitten vähän tarkemmin. Eli kun pakolliset ja vapaaehtoiset, niin otetaan vaikka tää esimerkki. Siis käytännössähän niinku kaikki mitä sun niinku elämässä on enemmän ja vähemmän vapaaehtoista. Vähän niinku mun eräs vanha matikaopettaja on joskus sanonut, että ainoa mitä pitää elämässä tehdä on niinku verojen maksaminen ja kuoleminen. Mutta se nyt ei oikein liity. Tai kyllä se vähän liittyy tähän konseptiin, mutta nyt otetaan vähän tarkemmin. Pakolliset jutut on semmosia, jotka tavallaan sä valitset, että sä teet, ja jotka on niinku semmoset niinku ihan niinku perusedellytykset, perusehdot, miten sun pitää elämää elää. Sun pitää joko niinku rakentaa asiat sen ympärille, tai vaihtoehtoisesti sulla on niinku jonkinlainen riippuvuus niihin. Siis tälleen tarkoittaa enemmän niinku tekemisriippuvuutta ja silleen, että se joudut menee niiden ehdoilla, eikä nyt varsinaista riippuvuutta itsessään. Että otetaan vaikka esimerkiksi työnteko ja opiskelu. Että no työnteko sä teet sen takia, että sä saat niinku elannon itelles. Niin siinä kohtaa se on vähän niinku semmoinen pakollinen juttu siellä sun kalenterissa, mikä sinne on aina pakko lisätä. Ja sitten vapaaehtoiset juttu on yleensä semmoista, jotka tulee niinku tavallaan sen jälkeen, tavallaan sen niinku vapaaseen aikaan, mikä sulla on siinä heittää sen jälkeen. Niin tietenkin voi myös olla vapaaehtoisia juttuja, joista tavallaan sä teet pakolliset. Yleensä jos otetaan vaikka joku liikkuminen tai joku muu itsestään huolen pitäminen, niin se voidaan yleensä aina laskea niinku myös vähän niinku pakollisiin juttuihin ja silloin se on helpompaa. Käytännössä vaikka nämä omat treenaamiset ja muut, niin nehän on ihan täysin vapaaehtoista, mutta
siis sehän helpottaa, kun ajattelee, että no, esim. Pakko niinku käydä tekemään joku treeni tai muu. Niin se on paljon luontaisempaa. Rytmi on paljon helpompi, kun ei tarvitse aina erikseen sitä päätöstä. Sitten otetaan mielihyvä ja hyvinvointi. Eli jos on vaikka niinku toiminta, no käsitellään edelleen tämän harrastuksen pohjalta, kun se on niinku helppo aihe tää heittää. Mutta siis mä teen tätä molempien takia. Ja siis jollekin liikunta voi olla vaan ihan vaan tuon hyvinvoinnin tekee. Sä et välttämättä nauti siitä, se ei tuota sulle mielihyvää, mutta se auttaa sua pysymään kunnossa ja sitä kautta terveempänä, joka on todella tärkeää. Ja sitten, no niin sanotusti mikä tää, no on myös asioita, jotka on niinku varsinaisesti kuullut tohon, että no otetaan vaikka se työesimerkki tai opiskelu tai muu, niin eihän se nyt välttämättä suoraan tuota sulle mielihyvää se opiskelu itsessä. No okei, jos on, tai työ, okei, jos sulla on vaikka isompi palkkakuitti tai vaihtoehtoisesti, sulla niinku menee hyvin, tietenkin se voi niinku vaikuttaa mielihyvän kannalta ja vaikuttaa myös hyvinvointiin, mutta yleensä teet sen niinku noiden perusedellytysten mukaan. Mutta palataanpa nyt takas noihin niinku tohon itse hyvinvointi ja mielihyvä pariin. Eli siis, no otetaan vaikka mielihyvä juttuja, jotka nyt ei ole pakollisia. Esim. Noita sarjojen kattominen, niinku perheen kanssa ajan viettäminen, kaikki. Se ei varsinaisesti tuota sellaista materiaalista pääomaa, mutta tietenkin se niinku lisää sun mielihyvää ja sitä kautta epäsuoraa hyvinvointia. Mutta sitten on myös esimerkiksi tällaisia niinku hyvinvoinnille pakollisia asioita. Esim. No, kun oot vaikka käyt lääkärissä tutkimuksissa, kaikki muut tämmöiset asiat. Se on niinku se on niinku toiminta, jonka sä valitset sen takia, että sä edistät sun hyvinvointia. Ja sitten arvokkaat ja ei niin arvokkaat asiat. Että siis, no, kyllähän mekin tehdään niinku arvokkuuden kannalta niinku asioita. Se voidaan vähän niinku liittää tuohon ego ja arvoihin niinku molempiin samalla tavalla. Että siis, no otetaan vaikka tämmönen arvokas asia tälleen niinku erityisesti kun tääkin itse asiassa mä kuvaan tätä niinku, onks tää nyt, tää on 28. päivä. Vaikka tää todennäköisesti julkaistaan mahdollisesti jossain siinä ensi vuoden puolella tai, no okei, mä sanoin, että tää julkaistaan ensi vuoden puolella ja luotan siihen, että sen myös teenkin. Mutta siis, kun monilla suomalaisilla on tapana käydä hautausmaalla, tässä niinku joulunpyhinä tai pyhäinpäivänä tai mitä muita on, niin se voidaan laskea arvokkaaksi toiminnaksi. Mut sit puolestaan esimerkiksi vaikka tämmönen arjen suorittaminen ja kaikki muuta on noin, se ei oo niinku, se ei varsinaisesti oo arvokasta toimintaa, mutta se on niinku semmosia perusjuttuja, mitä tulee tehdä. Se on vähän niinku automaatiojuttu. Ja puolestaan tuo ego-juttu ehkä menee taas semmonen, että niinku valitsen mieluummin tämän, koska niinku tää tuntuu paremmalta ja arvokkaammalta minulle kuin toi. Ja sitten hyödyttömyys, haitallisuus, niin no otetaan siitä toi hyöty tosta käsittelyyn. Että esim. Nimenomaan se, että sä niinku teet asioita, teet prosesseja, mietit seuraavia siirtoja, niin ne liittyy tuohon hyötyyn. Tavallaan, no voidaan elämä ajatella vähän sellaisena aikajanana. Otetaan nyt tosta noin, niinku tää on niinku teille, lähtee niinku vasemmalta, ja sitten täällä oikein. Ja tässä on tietenkin se nykytilanne, ja sitten tässä on se niinku prosessi, kun se etenee. Niin monet hyödylliset asiat on just tällaisia, että niitä tulee tehdä. Tai sitten vaihtoehtoisesti työ, joka niinku vähän on semmonen, riippuen siis elämäntilanteesta ja mitä teet, mutta se on semmoinen syklinen juttu. Se pyörii. Sitten niinku hyödyttömät asiat. Se hyödyttömät asiat yleisesti mä voisin liittää tonne niinku myös muihin, esimerkiksi tuohon vapaaehtoiseen ja mielihyvä juttuun. Ja näin edelleen. Et yleisesti, jos vaikka joku asia on hyödytön, mutta se tuottaa sulle mielihyvää, niin kyllä sä haluat sen pitää elämässäsi. Ja toivotaan esimerkiksi mulla vaikka niinku, miten mä sanoisin, kavereiden kanssa vietty aika. Se ei varsinaisesti tuota mulle sellaista materiaalista hyötyä, rahaa tai muuta tämmöstä, mutta kyllä se niinku tuottaa mielihyvää ja kyllähän se niinku auttaa myös pysymään kasassa. Niinku, vaikka nyt tässä nyt tietenkään olla hajoamassakaan. Ja sitten, mikä tää nyt, siis hyöty on myös, mä lasken tän podcastin tekemisen hyödyksi, tai en mä tiedä onko tää podcast vai video vai mistä ikin tää tullaan katsomaan, kun tää prosessointi on vähän tässä vielä kesken, mutta saa nähdä. Siis mä teen tätä hyödyn takia ja yksi syy esim. Minkä takia mä teen tätä on se, että mä haluan jonain päivänä olla liikunta-alan yrittäjä ja sitten tää homma pitää aloittaa tämmöisestä pienestä ja näin edelleen. Mulla on täällä niinku kaiken maan muistiinpanot niinku molemmilla puolella, niin sen takia katso vähän harhailee, mutta
No, tää on vielä vähän uutta, mutta eikö se tästä näin luonnistu. Ja sitten niinku hyödyttömiä asioita, niinku monet asiat, jotka niinku, jos teet vapaalla, se ei varsinaisesti tuota mitään hyötyä, mutta ne voi olla tärkeitä ja yleisesti niinku tulee, se on myös asia, mitä tulee pohtia, kun jaetaan elämää ja mietitään vaikka peruselementtejä, mitä tuolla niinku lukee. Ja sitten niinku haitallisia asioita voi, haitallisia, mutta samaan aikaan niinku mielihyvää tekeviä asioita voi olla esim. No otetaan nyt tosi huono esimerkki, mutta esim. Uhkapelaaminen, niin no se voi tuottaa sulle dopamiinia, mutta se on kyllä haitallista niinku samaan aikaan, että siellä tulee myös niinku pohtia, että minkä takia sitä teet. Ja sen päihteet ja muut niinku voidaan yleisesti laskea pelkästään haitalliseksi. Tietenkin riippuen tilanteesta ja muuta, että miten sitä laskee, mutta yleisesti suosittelen tälleen vähän pohtimaan elämää niinku noiden niinku tekijöiden kautta, että onko sun toiminta pakollista vai vapaaehtoista? Ensin mietit sen, että onko sun pakko tehdä tätä, ja jos tää ei vaikka niinku tuota mitään mulle, se ei tuota mulle mielihyvää tai hyötyä tai mitään, niin onko tää pakko? Sitten vapaaehtoiset, niin no sama juttu, että okei, jos tää toiminta ei oo mua varten, niin no sit mä en tee tätä, jos tää ei tuota mulle mitään. Ja mä joudun vaan antaa tälle. Sitten hyvinvointi ja mielihyvä, niin taas semmonen, että ajatellaanko me niin kun, no siis mielihyvä ja hyvinvointihan on tietenkin liitoksissa toisiinsa erittäin vahvasti, mutta nyt ehkä niin kuin silleen vähän mustavalkoisella jaolla niin pyrin selittää sen, että on asioita, mitkä tehdään esim. Hyvinvoinnin ja niin kuin edistämisen vuoksi, vaikka ne ei mielihyvää tuottaskaan. Ja sitten on niin kuin asioita, joita tehdään mielihyvän vuoksi, eli kaikki hauskanpito, tämmöiset stereotyyppiset vapaa-ajan jutut ilman niin kuin mitään varsinaista missiota tai muuta. Ja nimenomaan, että tämä on taas vaikka tämä moneen kertaan mainittu liikunta ja liikuntaharrastus ja näin edelleen, niin siihen niin otetaan se, että okei, se ei ole pakollista, mutta se on vapaaehtoista ja se tuottaa mulle mielihyvää sekä hyvinvointia, niin tietenkin mä sitä jatkan ja suosittelen ehdottomasti kaikille liikuntaa. Ja jos vaikka aloittaminen on haastava, niin kannattaa aina muistaa, että se aloittaminen on kaikista vaikein juttu. Kun saa rytmin, niin se on aina helpompi toteuttaa. Sitten mainitut toi arvo- ja ei-arvokkaat asiat, niin okei, vaikka se tuntuu susta, niinku, no tää menee ehkä tämmöiseksi liikuntamainostamiseksi, mutta toisaalta, no, se tulee ehkä olla joskus mun elämäntapani ja sitä kautta niinku tulevaisuuden kuva, niin tavallaan, vaikka se liikunta ei tuntuisi arvokkaalta ja sä tunnet itsesi niinku, siis naurettavaksi tai muuten niinku sen äärellä, niin siis kannattaa tehdä, koska kyllä niinku se hyvinvointi yllättävän paljon painaa vaakakupissa sitten myöhemmin. Ja sitten hyöty, hyödyttömyys, haitallisuus, niin mieti aina näitä, kun teet päätöksiä. Jos sä vaikka mietit sitä, että mikä tää nyt onkaan, haluanko mä tehdä tän niin asian, joka tuottaa mulle niin mielihyvää, niin, niin kuin, onko se mulle ensin pakollista? Sitten tuottaako tää mulle niin hyvää vai onko tää tämmönen hetkellinen juttu? Ja jos sä vaikka mietitään pitkää projektia tai otetaan vaikka tämmönen esimerkki, että sulla on unelma perustaa yritys. Ja sitten siinä kohtaa sä vaikka tietyssä kohtaa esimerkiksi säästät tai niinku mietit niinku niitä keinoja, niin sun pitää pikkusen todennäköisesti siinä uhrata. Sä et voi yleensä elämässä on semmonen, että sun pitää vähän splitata, niinku toi mun nimeni sanoo, ja laittaa asioita järjestykseen ja miettiä, että mikä on semmoinen tärkeä, mitä mä haluan laittaa edelle. Ja näin edelleen. Mutta siis, no, tän osan nyt tärkein sana nyt oli varmaan se, että pitää vähän niinku pohtia ja minkälaisten asioiden kanssa sitä niinku pohtimista voi suorittaa. Sitten seuraavaksi, että mitkä asiat rajoittaa sua. No otetaan vaikka tällainen niinku esim. Mua selkeästi vanhemmille kuuntelijoille, tai sitten semmosille, joilla on lapsia, niin, no niin jotkut saattaa suuttua tästä, mutta no, sen otan niinku ihan selkeänä. Ja otan niinku ihan rehellisesti vastaan, koska se tiedän olevan tässä oikeassa, mutta samaan aikaan kun lapset on tärkeitä ja ne väleitä ja näin edelleen, mutta kyllä ne on semmoinen epäsuora rajoite, koska siis ne kuitenkin määrittää, että sun pitää niinku ruokkia, hankin niille elanto, maasta maksaa harrastukset. Siinä kun sä niinku hankit lapsen, se on
automaattinen sitoumus, tai etenkin jos olet hyvä vanhempi, niin siinä kohtaa sinä olet sitoutunut, vaikka tietenkään itselle jälkeläisiä ei ole. Ja sitten niinku ylipäätään, jos sit rajoituksista tulee mieleen, niin sun pitää myös vähän tiedostaa ittees. Että niinku jos sulla on selkeä juttu, joka sua rajoittaa, että esim. Otetaan vaikka tää, kun mä tässä nauhoitan, niin en mä niinku kuvittelisi, ettei tässä näin puhumassa kameralle. Ja samalla niinku pohtis tai miettis niinku tarkemmin niinku elämää tai ylipäätään kuvitella, että tää on yksityinen juttu. Mutta toisaalta on ajatellut, että tää ei oo niin paha ja ehkä vähän tässä koitan myös ylittää itteeni. Samalla kun on pohdiskellut noita niinku juttuja, että tää voi tuottaa mulle mahdollisesti hyvää tai no jos tuottaa pahaa, niin enpä mä tähän muuta kuin oikein investoi aikaa, että ei siinä mielessä. Kevyttä höttöä tää on ja toivon vielä, että jokainen ymmärtää tuon introssa mainitun jutun, että mun tehtävä ei ole antaa ei ole käskeä ketään tai pakottaa ketään tekemään mitään, mutta mä voin antaa ehkä neuvoa tai istuttaa jotain ajatuksia päähän, joka sitten mahdollisesti saattaa auttaa jotain jossain myöhemmässä vaiheessa. Sitten, no nyt käsitellään tää mahdollisesti koko ohjelman tai konsepti, eli splittipodin suola. Eli mulla on tässä on takana toinen tämmönen valkotaulu, johon mä oon kirjoitellut infoa. Niin tässä on tää Splittikästin perusidea. Eli siellä on kolmen jako, jossa on tietenkin näitä alakohtia jokaisessa kolmessa. Mutta siis homma lähtee siis tasapainosta. Eli nää on elämän osa-alueita, mitä mä oon tänne vähän jaellut. Eli tasapaino, niin se meidän olosuhteisiin, sitten tietoisuuteen ja hyvinvointiin. Eli kun sä haet tasapainoa omaa elämääsi, niin sun pitää siis, tai tietenkin niihin vaikuttaa olosuhteet, missä sä elät. Esim. Sun rahallinen tilanne, sun ihmissuhteet, ylipäätään työelämä. Kaikki mitä sä teet ja mikä sua tavallaan ns rajoittaa tai mitkä on sun elämää tiiviitä juttuja. Sitten tietoisuus. Siis mulla on tuossa tietoisuudesta myös myöhemmin jakso. Tietenkin mä nauhoitan sen myöhemmin, mutta siitä tulee jaksoja, siis sitä tullaan käsittelemään paljon, koska siis oma henkilökohtainen mielipide on siis se, että tietoisuus on yllättävän aliarvostettu. Ja sitten kun kuuluu haukkumista, niin se on koiranemo. Että no, eikä siitä nyt selviä. Sais vaan olla vähän hiljempaa, kun tässä näin nauhoittelen, mutta jatketaanpa tuosta tietoisuudesta. Eli tietoisuus, oma henkilökohtainen mielipiteeni on siis se, että tietoisuus on aliarvostettua. Että jaksoaiheena on ollut tää elämän jakaminen näin edelleen, niin kyllä siis yleisesti, jos sä tiedostat kuka sä olet ja mitkä on sun rajoitukset ja mitkä ohjaa sun elämää, niin siinä kohtaa myös sellaisia huonojen päätösten tai ylimääräisten ongelmien määrä, niin se laskee yllättävän paljon. No siitä puhun myöhemmin, niin Nemo! No niin, pahoittelut. Tosta tuli pieni tauko, kun piti vähän ojentaa Nemoa, kun se on nyt just tommonen vähän alle 1-vuotias koiranpentu, joka vähän vielä niin sanotusti pohtii. Tai en mä tiedä pohtiiko, mutta kuitenkin haukkuu. Niin on nyt sen kanssa syyt. Mutta jos jatketaan tonne seuraavaan, eli siis hyvinvointiin. Hyvinvointi mä voisin nyt jakaa ihan tälleen terveystiedon termeen, niin fyysiseen, psyykkiseen ja sosiaaliseen. Eli siis ylipäätään tasapaino mä jaan tasapainosta hyvinvoinnin, mä jaan siihen, mitä sä koet terveydessä ja mitä sä tavallaan voit hyvin. Siitäkin tietenkin tullaan juttelemaan paljon selkeästi myöhemmin, mutta ylipäätään tämmöinen sivumaininta. Sitten mennään parin muuhun näihin ns 3 pylvääseen, mitkä vähän tässä ohjelmaakin ohjailee. Eli siis tunteet. Tunteesta erityisesti mainitsisin tuolta ton omien tunteiden tiedostamisen ja sitten muiden tunteiden tiedostamisen.
Eli siis kun se auttaa sua huomattavasti, kun sä nimenomaan oot tietoinen sekä itsestäsi, että myös mahdollisesti minkälaisia juttuja, mitä muut voi tuntea, ja mitä myös muiden niinku tunnelma ja pää niinku toimii. Ja sitten tunnetaidot menee tänne ihan samaan, että yleisesti kun sä niinku tiedät sekä itses että muiden niinku tunteet tunnettavat, niin se auttaa huomattavasti. Ja jos esim. Ei oo niinku, no ei oo sit sun oma vahvuus, niin sä voit niinku esim. Opetella niitä lukemalla esim. Psykologisia juttuja tai ylipäätään niinku koetat niinku olla enemmän läsnä keskustelussa ja huomaa sellaisia pieniä juttuja ja vähän niinku havainnoida niinku ihmisiä ympärillä, koska siis, tai esimerkiksi hankkiutumalla uuteen seuraan. Yleensä kun esimerkiksi vaihtaa seuraa tai muuta, niin niinku tavallaan huomaa erilaisuuksia ihmisien kesken. Ja sitten viimeinen, mutta ei myöskään tietenkään vähäisin, eli intohimo. Ja intohimosta mä täältä jakaisin niin kuin ei-hyödyttävät intohimot ja sitten ja hyödyttävät intohimot. Eli ei-hyödyttävät on esim. Just noita, mitä sä mainitsit, että ne voi olla vapaaehtoisia ja ne tuottaa mielihyvää pelkästään. Siinä ei ole esim. Mitään projektia tai muuta takana tai ylipäätään selkeä taka-ajatus, vaan sä esim. Teet sitä, koska sä niinku nautit siitä. Mä voisin niinku, mun mielestä niinku intohimon ei tarvi olla myöskään semmoinen niinku elämää suurempi juttu tai semmoinen, vaan se voi olla ihan vaan semmoinen, jota sä teet niinku nauttiaksesi myös. Joka on myös omalla tavallaan into. Ja mun mielestä niinku, esim. Niinku, mikä tää nyt onkaan, vaikka niinku perheeseen niinku kavereja ja muu, niin voi niinku epäsuoraan suhtautua niinku intohimolla sillä, että koettaa olla mahdollisimman paljon läsnä ja nautti siitä. Ja siis se on niinku elämä yksi niinku iloinen osa-alue, mikä niinku, mitä tykkää pitää yllä. Ja sitten esim. Niinku tommoset hyödyttävät intohimot, eli esim. Suuret projektit tai, no en mä nyt sano tätä omaa podin nyt suureksi projektiksi, mutta vähän niinku sanoisin, että mikä tää nyt onkaan. Tää on tämmönen hyödyttävä intohimo ja vaikka tämmönen nurin, niin ainakin tässä oppii puhumaan kameralle ja koettaa parhaansa siinäkin kehittyä. Ja sitten täällä viimeinen tässä erittäin pitkässä kolminaisuudessa on tää, mikäs toi nyt onkaan. Pitäis varmaan hioa vähän tätä omaa käsialaa, mutta siis niinku intohimojen merkitys. Yleisesti niinku, no sanoisin näin, että kun ihmisellä on elämässä intohimoa, niin elämä on niinku selkeästi mielekkäämpää. On olemassa jonkinlainen suunta tai semmonen, jota kohti pyrkiä. Ja siis ylipäätään niinku, mä voisin sanoa, että kolminaus eli tasapainon tunteet ja into, niin ne pitää saada se elämän peruskolmio yllä. Eli kun sulla on tasapaino, eli sulla on niinku olosuhteet ja sä tiedostat ympärillä olevat asiat ja omat asiat ja sit sä oot terve, niin sä voit silloin hyvin, kun joskus sulla on tunne-elämä hallussa, sekä oma ja muu, se auttaa huomattavasti. Ja intohimot pitää semmoseen niinku tahdon ja kiinnostuksen ja kaiken muu siihen, niin sitä elämää kohtaan. Joten niin kun, siis tietenkin toi vaikuttaa vähän mustavalkoiselta ja simppelöidyltä ja eihän elämä tietenkään noin helppoa, mutta tossa on niinku semmosia tavallaan perusjuttuja, mitä sitä voidaan niinku lähteä käsittelemään tai handlaamaan. Ja sitten, no niin, eli nyt otetaan tämmönen niinku, mitä mä sanoisin, tämmönen niinku vähän jännempi pohdinta. Eli kun nyt ollaan miettinyt niitä elämän peruselementtejä, ja niinku noi aiheet on käsitelty läpi. Vähän myös käsitelty tällä podin pohjaa, mihin tää pohjautuu. Mutta ollaan loppusuoralla, niin nyt käsitellään semmoset pari viimeistä kysymystä, mitä tässä haluais käydä. Eli onko sulla elämässä jotain, mistä sä haluaisit joko luopua, tai pitääkö sun luopua jostain, tai niinku, onko sulla tullut tässä mieleen, että sun pitäisi luopua jostain, tai vaihtoehtoisesti, mitä sä haluaisit lisätä, ja mitä sä haluaisit tuoda niinku uutena, tai mihin sä haluaisit panostaa enemmän. Niin lähdetään käsittelemään noilla edellä mainituilla jutuilla. Eli mitä tässä ensin mainittiin niinku jakoperusteet. Eli otetaan tästä näin. Sulla on joku, no niin, nyt pitää vähän niinku niin sanotusti taas splitata elämää, eli siis vähän jakaa ja mahdollisesti ottaa pois tai miettiä elämän arvoja uudelleen. Täällä on tämmönen X-tilanne. Otetaan henkilö Y, ja hänellä on
hänellä on elämässä työ, sitten hän vaikka pitää niinku sivutoimista yritystä pystyssä, ja sitten hänellä on 3 harrastusta, ja hänen pitäisi vähän niinku jostain luopua, että aikaa riittää tälle muulle toiminnalle. Ensin hän miettii, että mitkä näistä asioista täällä näin on pakollisia ja mitkä on vapaaehtoisia. No, siellä on se työ, eli tavallaan ansiotoiminen setti, että hän pystyy niinku toteuttaa itseään ja myös näitä unelmia ja mahdollista yritystään. Yritys menee myös vähän niinku tälleen pakollisen ja vapaaehtoisen välimaastoon. Eli kun hänellä on pidempi prosessi, niin hän pyrkii sitä niin kuin edistämään ja sitten hän laittaa sen niin kuin noiden harrastusten edelle. Ja sitten on vapaaehtoiset nämä harrastukset ja niistä lähdetään niin sanotusti karsimaan. Sitten niistä mietitään, että mikä niistä tuo mielihyvää ja mikä on niin kuin sellaisia hyvinvointijuttuja. Okei, otetaan kolme niin kuin harrastusta tähän näin. Eli otetaan vaikka näin, että yksi on extreme pyöräily tai joku tämmöinen extreme laji. Se on niinku vaikeampi vierahaa, tuottaa paljon mielihyvää ja on niinku tämmönen erityisempi kokemus. Sitten on tämmönen ihan niinku, mitä mä sanoisin, perinteinen, tai voidaan omasta elämästä hän tykkää käydä esimerkiksi salilla tai muuta niinku, tykkää treenata, näin edelleen. Ja sitten on tämmönen niinku 3. juttu, mikä nyt on semmonen hyvä tähän kohtaan, kun ollaan valittu noin extreme lajit. No otetaan vaikka juokseminen. Semmoinen niinku, tavallaan semmoinen niinku, no itelle niinku juokseminen, niin no kyllä mä sitä teen, mutta ei se niinku mikään lemppari. Se ei tuota mitään mielihyvää, mä teen yleensä aina se vaan niinku terveyden takia, sille niinku pitääkseen kokonaista kasassa. Noniin. Eli, nyt mietitään, mitkä näistä on pakollisia ja vapaaehtoisia. Okei, kaikki on vapaaehtoisia, eli käytännössä kaikki voidaan karsia pois, jos on ihan pakko. Sitten hyvinvointi- ja mielihyväaspekti. Tässä näin se extreme laji ja sallakäynti vaikka esimerkiksi, ne tuottaa niinku mielihyvää. Molemmat tuottaa siis mielihyvää. Ja sitten esimerkiksi toi juokseminen tehdään niinku pelkästään hyvinvointi edellä. Ja sitten esimerkiksi sali tekee sitä samaa asiaa, mutta vaan eri tavalla. Ja sitten, mikä näistä tuntuu arvokkaalta ja mikä ei niin arvokkaalta? No otetaan tälle, että niinku tää henkilö kokee esimerkiksi ton juoksemisen ja sallakäynnin niinku arvokkaammaksi, kun ne pitää hänen niinku hyvinvointia ja fyysistä kuntoaan yllä. Puolestaan toi extreme laji, niin se ei niinku ns ole teoriassa niin arvokas, mutta se tuottaa hänelle niinku aivan käsittämätöntä mielihyvää ja niinku tämmöstä, mitä hän ei saa mistään muualta. Hän siis voi vapautua ihan kaikesta sen stressistä ja muusta tän avulla. Tää niinku on niinku ihan uskomaton setti. Ja sitten hyödyttömyys ja haitallisuus. Kaikki tuottaa jollain tavalla hyötyä, tai jos ainakin juokseminen sallakäynti, niin molemmat tuottaa ihan järkyttävästi hyötyä. Tai siis niinku hänen mielestään tuottaa. Sitten tää extreme ei varsinaisesti tuota mitään hyötyä, mutta sillä on niinku ihan omalainen niinku juttu tuossa hänen elämässään. Minä edelleen. Ja mikä näistä ei ole varsinaisesti haitallinen. Eli nyt kun lähdetään lottomaan, eli nyt ei esim. Puhuta siitä, että niinku pitää kokonaan lopettaa tai muuta. Ja nyt ei myöskään puhuttu sosiaalisesta suhteesta tai muusta, vaan otetaan ihan vaan tämmöinen niinku, vähän tämmöinen raaka mustavalkoinen arviointi ja näin edelleen. Niin kun ainakin voisi itse päätellä, että todennäköisesti tuossa kohtaa tää extreme laji, niin se on kaikista kallein, haastavin, vaikein ja näin edelleen. Ja se vie todennäköisesti myös aika paljon aikaa, siinä on iso loukkaantumisriski. Siinä mielessä käytännössä voisi olla, että se olisi niinku aina loogisin lopetettava juttu. Mutta toisaalta siinä on se on semmoinen niinku intohimo, jos vaikka se ei vaikka niinku liity tohon, mikä tää nyt onkaan yrityksiä näin edelleen, niin se voi olla, että siis siinä, että se voi olla niinku tosi tärkeä, että kun hän tekee kuitenkin työtä ja sitten hänellä on tää niinku sivutoiminen yritysjuttu jne, niin se voi niinku auttaa pääsee pakoon niinku sellaisia erilaisia kaikkia tuntemuksia ja stressiä ja muuta, siinä mielessä se on tärkeä. Puolestaan
niinku tää juokseminen sali, niin no otetaan nyt vaikka esimerkiksi semmonen, että niinku nyt ei vaikka muuteta treeniä tai sulauteta tai muuta, niin näissä kohtaa se tavallaan salilla käynti ja kuntosalitreenaaminen ja muu, niin sehän menisi todennäköisesti edelle. Ihan vaan sen takia, koska se on näistä kahdesta se, joka tuottaa sitä mielihyvää varsinaisesti vertailtua juoksemiseen. Koska molemmat on hyödyllisiä, arvokkaita, hyvinvointia tuovia ja vapaaehtoisia, niin käytännössä siinä kohtaa niin se juokseminen ei tuo sitä mielihyvää, eikä se juokseminen ole niinku mitenkään pakollinen niinku sen henkilön niinku kannalta. Eikä tähän nyt ole mitään sairaudenehkäisyä tai muuta säätöä, mikä tuohon voisi liittyä tai mikä niinku puoltaisi juoksun puolesta. Niin käytännössä niin se kuntosaliharrastus, niin se niinku pysyisi mukana. Niinku tällä ehdolla. Ja sitten sen jälkeen alettaisiin miettiä, että onko se juokseminen ja sen niinku hyödyt niin tärkeitä, että se veisi niinku ihan ton kokonaan uniikin elementin siitä extreme lifesta pois. Tää ei oo mun päätös, mutta mä jätän niinku teille katselijoiden ja kuuntelijoiden päätettäväksi sitten lopulta, koska niin kuin mä tuossa introssa mainitsin, niin ei ole niinku se ei ole mun tehtäväni päättää tai vaihtoehtoisesti niinku käske ketään tekemään mitään, vaan tän niinku ohjelmankin tarkoituksena on se, että annetaan ihmisille siis mahdollisuus tehdä omat päätöksensä ja niinku mahdollisuus pohtia. Ja sitten sovelletaan sama tuohon, niinku, että jos haluaisi niinku lisätä jotain, niin otetaan semmonen, että vaikka nämä kaikki samat lajit, otetaan se yritys pois, yritys menee nurin, ja tämän henkilön pitäisi jotenkin kasata itsensä ja miettiä. Ei oteta mitään niinku superkovaa velkapommia tai jotain muuta, semmoista ilkeitä settiä tuohon, vaan ihan niinku vedetään simppelillä yksinkertaisella, että okei, nyt on aika jäänyt yli, ei oo vaikka ylimääräistä parisuhdetta siinä, joka veisi aikaa, eikä ota mitään läheistä tai muuta settiä, vaan otetaan ihan vaan harrastusnäkökulma. Eli siis työ on pakollinen, ja se tavallaan elämä jatkuu siinä normaalisti. Ja sitten on niinku nämä 3 lajia, jotka äsken mainittiin. Niin käytännössä, tietenkin jos tossa ei ole nyt stressiä tai muuta, niin ehkä mikä tää nyt onkaan. No siinä mielessä toi extreme laji voisi olla semmoinen niinku jopa vaihtoehto, mutta sitten taas niinku otetaan tää kuuluisa jakojuttu, jossa niinku aletaan taas miettiä niinku turvallisuuden kannalta, että onko se niinku järkevää tavallaan, jos siinä extreme lajissa on niinku isommat riskit ja näin edelleen. Eikä se ole vaan semmoinen vähän niinku elämyksellinen juttu, vaan se on niinku semmoinen ihan jatkuva harrastus. Ja sitten kun äsken käsiteltiin se, että niinku juoksu ja sallakäynti ja muu, niin se on niinku, ne kaikki niinku tuottaa samat asiat, mutta juoksu ei tuota niin paljon mielihyvää. Jatketaan tällä mustavalkoisuuslinjalla, koska nyt se asia on niinku paljon helpompi käsitellä. Eli taas siinä kohtaa, eli extreme laji, tai kaikki lajit näistä. Otetaan tuo vapaaehtoisuus, pakollisuus jako pois, koska kaikki on vapaaehtoisia tässä kohtaa. Eli siis jokainen, tai siis sali ja juoksu tuottaa hyvinvointia. Sitten extreme laji ja sitten juokseminen, ei vaan siis salille tuottaa mielihyvää. Sali ja juoksu on arvokkaita asioita, toi toinen ei ole varsinaisesti niin ns-arvokas, tai niinku silleen, ihminen ei koe sitä niinku silleen hyödyttävää itsensä. Mutta okei, se voi olla tämmönen ekojuttu, joka on kivaa ja voi sanoa niinku vaikka muille, että niin kun harrastan tätä, se on kivaa jne. Sitten hyödyttömyys-haitallisuus. Ja sitten koetaan noit niinku ns treenaamispoiset lait, niin nehän tuottaa hyötyä, ja sitten tää yksi juttu, niin tavallaan se ei ole välttämättä niin hyödyllistä, mutta sitten se tuottaa niitä elämyksiä ja näin edelleen. Niin tavallaan en taas opasta tai muuta, mutta tästä tietenkin on olemassa juttu, että hän voi niinku keskittyä johonkin muuhun tai keksiä jotain muuta yritysideaa tai muuta, mutta nyt vedetään tää niinku helpoksi, simppeliksi, niin tää laji ehkä tää jakso saadaan ehkä vielä pakettiinkin. Niin tavallaan tälle henkilölle on se, että niinku, jos hän ottaa vaikka tämmösen projektin, tällainen niinku kuntoisuus, hyvä projekti, niin siinä kohtaa suosittelisin niinku, että se olisi niinku juoksu tai sallakäynti, niitä lisättäisiin. Mut jos hän haluaa niinku vaihtoehtoisesti enemmän elämyksiä, vähän jotain
uutta erikoisempaa, niin sitten siinä kohtaa vähän lisätään extreme-lajia ja sitten ylläpidetään noita kahta muuta. Ja näin edelleen. Ja nyt kun ollaan päästy tänne jakson loppuun, niin otetaan niin sanotusti niinku tää viimeinen juttu, että suosittelen vähän pohtimaan elämää niinku myös muutakin kuin silleen niinku päivästä päivään. Et vähän silleen niinku isomman kuvan kautta ja asiayhteyksien kautta. Se helpottaa, se saattaa niinku pienentää jotain riskejä. Vaikka niinku tän on sanonut aikaisemmin, niin no, se on suosittelen tietyssä määrin, mutta tietenkin tässäkin voi mennä liian pitkään, että kyllä sitä välillä niinku kannattaa myös sitä tunnepuolta myös niinku hyödyntää, että jos elämästä tekee liian mustavalkoista, niin se alkaa olla yllättävän tylsää. Kuullaan seuraavassa jaksossa ja nähdään myöhemmin.